Terve! Se olis juhannus alkais olla pikkuhiljaa käsillä. Ja nyt tultiin täks viikoksi, tai ollaan nyt tämä viikko oltu tää ajokoneella. Joten jos edes ennen on vielä kanavaa tilannut tilauksia, niin näet kaikki kaiken maailman videoit. Tämä kone on nyt vanha 12-kymppi, missä on melkein 18 000 ja alkaa olemaan vähän pehmeitä tavaraa jo tämä härpäke. Ei se mitään. Joo, tosiaan harvennus kyseessä tällä työmaalla. On jonniin verran sit vitsin kauheita kiviä täällä vähän saa kieli keskellä suuta ajelette kauheasti luisteltua kiviä päältä pois. Ja kun nyt täällä koneella silloin tai jossain vaiheessa olisiko se ollut se viime kivikko siellä joskus vanha video nyt. Aika heiluri on tehty tässä väliää jo vähän joka suuntaan. Sais nuo etutelat ottaa tästä vallan pois, kun kolkuttaa vielä niin paljon enemmän tää kivikko. Hytissä on väliää ja nosturissa on väliä ja sitten kun telat on vielä, niin se on vähän semmoista poukkimista. Mutta ei se. Piti olla jaksi pari viikkoa tämä viikko ja ensi viikko tässä, mutta tähän nyt onneksi tulee sit yksi kuski, ketä oli tässä nyt ennenkin, mutta tulee nyt onneksi takaisin. Muutama kuukauden niin joutuu tämä häristimä kanssa sit hermojas menettää ennen kuin tulee ne uudet. Työkaveri aamulla soitti, että minulla tämä häristin on nyt pelannut, että onko toiminut. Sanoin sille, että oo nyt hiljaa. Tämä päivä enää jäljellä, niin mä en puhu sanaakaan, jos mä nyt mein sanoa, että hyvin toiminut. Aivan tasakaan jotain. Saa. Aivan varmaan jotain hajoa. Piti tällä viikolla päästä jo lähemmäs kotikonttui. Kotikonttu ei mennyt pitkällä ole vieläkään. Toi. Tuli nyt muutama ylimääräinen työmaa nyt sit vielä tänne päin. Tai no ei nyt ylimääräinen työmaa tietysti kaikki. No, kainua sinne. Sekakuorma tästä joka tapauksessa tulee. Mut jos ensi viikolla sit jo... Tai ensi viikolla nyt joka tapauksessa päästään sit. Katsotaan, tuleeko vielä jotain muutoksia. Tää koivu on kyllä tällä hetkellä on tää kyllä sit niin jumalattoman liukasta tavaraa, samalla niinku haapa. Kyllä niinku jotain jonkinnäköistä kasaa kun koitat tehdä, niin ei siitä oikein kyllä oikein tahdo tuli yhtään mitään. Saa tulla yksi kivi. Onneksi tässä olisi ollut muuten semmonen aika mielenkiintoinen kohta, ellei mä olis saanut tuota kiveä siirrettyä tosta. Se olisi ollut siellä niin kivien välissä nää renkaat. Olis äkkiä loppunut matkateko siihen. Jeesus.
tää poppii. Varasto on vähän ahtaa puoleen, että siinä joutuu vähän soveltamaan, kai sieltä ensi viikolla uuauton sit saa jo hakemaan. Vähän semmonen ärsyttävä. Varsinkin kun sekakuormi ajaa, niin joutuu kauheasti essun taas ajelemaan. Saat sekakuorma jollain tavalla järkevästi purettua. Tietysti kun kiinnittää siihen huomioon, millaisen tekee se kuorma, kun se on, niin tietää millainen varasto on, sit se on helppoa. Nyt vähän niin kuin tämän päivän aikana vasta alkanut hahmottua, että millainen paikka se on. Tää on varmaan mielekäs hakata. Kyllä näillä työmailla vittu. Näillä työmailla on kyllä semmonen. Tulee usein mieleen kun ajokoneet näillä ajelee. On se ihan kiva. Kiva sitä motoa ajaa, kun ei tarvii kuin kerran. Kerran siitä vittumaisesta kivikosta yli mennä. Lain tuon tuolta kivekolosta. Taittuu tästä ja tää luistelee tuon pois ja tänä se. Sitten on tietysti mänty heti tuossa nää vähän semmosia. Helposti voi kolhu tulla. Tässä on kaiken hyvä lisäksi maistest. Sermin saa kyllä, tai sermin tuo karikat saa niinku kapeammalle, mut sit tuo sermilevennys, siinä ei oo enää sylintereet tuossa. Velssi sermin levennyksestä tuo. Ei se nyt, no jos tuo olisi suorat nuo karikat, niin varmaan olisi aika lailla samalla tasolla. Seivörki. Oho. Tämän jälkeen on niinku pahimmat kivikot. Täältä palas on kierretty, että sit saa mennä tuossa. Jumalauta. Missä moto nyt heiluu? Luoja kiitos, ei tarvii ensi viikon tulla. Ja onneksi tänään on torstai, saa vetää pää täyteen. No en tiedä vedänkö. Mitäs työkaveri tuli saunomaan, tai ainakin sillä se uhkaili, katsotaan tulleeko muuttua. Juhannussuunnitelmat on niinku siinä.
vähän painelis tuota koivukuorta. Tai koivukuorpaa. Luistele hirun pelkästään pois. Mieli lepää. Se on silti aina kun tänne näillä samoille sijainneille tullaan töihin, niin se on silti aina nää työmaat tämmösiä, ettei nää nyt, eikä nää nyt pahojaa, mut ärsyttäviä ajettavia siinä mielessä, että on sitä kolinaa ja kilketusta ja täällä kivien päällä hoppimista ihan jatkuvaa syötyä. Se on vähän semmoinen ärsyttävä. Mut ettei nyt koko aikaa viittis meltota, niin juhannukseksi on luvattu ilmeisesti tosi hienoa ilmaa ja ikävä kyllä se tietää sitä, että hukkuneet ikävä kyllä tulee, että mä en ikään pystyn ymmärtämään, että minkä takia sä lähdet uimaan, jos sä olet niin jumalattomas kännis, että sä et pysty uimaan. Tai ylipäänsä, minkä takia sun kannattaa lähteä likikään vettä, jos et sä osaa hyvin. No, kännis tulee tietysti parhaimmat ideat, että päästä. Sitä en kiellä ja on sitä nyt ehkä itsekin aika tuiskees välillä oltu, mutta laittakaa nyt sitten pelastusliivit sit päähän. Se on aika pieni ja halpa henkivakuutus, jos siinä veteen sit pulahtaa ja sieltä ei omiavuun saa ylös päälle. Noin koivutkin voi niin jumalattomasti mennä ton kivien väliin, ettei kourakaan tahdo sopii noin. Joo. Tää on nyt tämmönen juhannusvideo. Piti vähän niinku tää video tehdä, kun tuli 3000 tilaajaa täyteen. Täyteet olisi tehnyt joku vähän spesiaali. Ei se nyt. Sanotaan, että jos olisi ollut vähän tuoreempi kone, niin olisi voinut tehdä joku vähän erikoisemman. Vähän erilaisemman video. No, sanotaan, että kyllä siitä tulee hyvin erikoinen jo tämänkin koneen kanssa. Tässä kolkuttelee. Tämän videon jälkeen näillä näkymin tulee 1 000 000 katselukertaa menee rikki, mikä on ihan mahtava lukumäärä katselukertoja. Olisi ihan mielenkiintoista, jos ei olisi tämä tili silloin kaapattu, että kuinka paljon niitä tilaajia ja katselukertoja olisi nyt, mutta ihan mahtavaa, että olette näitä videoita katsellut. Kehittämisideoita voi laittaa koko ajan tulemaan negatiivista ja positiivista. Sanokaa mikä ärsyttää, mistä tykkäätte. Ei oo mitään väliä mitä laittelette. Kunhan jotain kirjoittelette. Ja tossa muutama just valmistunut laitto viesti, että mahtaisiko tänne päästä töihin, niin kuin koulussa valmistuin. Mä en päät niistä asioista millään tavalla, laittakaa suoraan pomolle viestiä, että mä en voi niin sanoa juuta ehkä jaata. Mutta toivotaan, että toi
työllistyi sitten ja sai sitten koululle vastinetta, ettei tarvinnut turhaa koulupenkillä 3 vuotta istua. Nuorista tulevaisuuksista lupauksista ja ala kuitenkin tulevaisuudessa tulee olemaan, niin kyllä se hieno olisi, kun täälläkin enemmän otettaisi harjoittelijoita töihin, mutta se on siinä mielessä aika vaikea, kun koneet pyörii kahta vuoroa ja tää on jo sen verran hektistä tää touhu. Esimerkiksi vanhaa firmaa, tai no hektistä oli tietysti sielläkin, mutta siinä mielessä ei meidän tarvi pomolla välttämättä soitella. Välillä saattaa mennä monta viikkoa, tai no oikeastaan menisikin varmaan saattaisi mennä monta kuukauttakin, jos työasioista höpötettäisiin, kun ei mene välttämättä pomokas työasioista höpötet sanaakaan. Yleensä siinä toivotetaan normaalit haistavitut touhut ja haista paskajutut. Välttämättä työasioista ei puhut yhtään mitään, mutta sitten kun siinä tarvitsisi kuitenkin olla sen verran aktiivinen, että koko ajan tarvitsisi olla puhelimen päässä ja neuvoa ja pystyy periaatteessa jopa lähteekin sitten pelipaikalla neuvomaan, mitä tehdään, jos jotain hajoaa tai jotain. Se ei oikein tahdo, että täällä onnistuu, mutta ehkä nyt joku kesälomatuuraus voisi onnistuukin, jos oikein sais hyvin lomo puhuttua ympäri. Se on hyvin iso ehkä. Ylispuu poistui tuossa harvennuksen ja leimikon varastovälillä, että siitä saa ihan hyvin, jos täältä jää kuorma vajaaksi, niin sit saa siitä ylispuu poistua hyvin kuormasta täyteen. Ei nyt ole pitkä matka sitä ylispuuta, siitä on aika paljon jo ottanut. Siitä vienyt vähän saa. Kyllä aika vänkyrää tää koivukuitu. Voi olla, että se puuautokuski, ketä näitä kesäkoivukasoja joutuu ajelemaan, niin varmaan ei kauheasti päätä taputtaa. On varmasti aivan törkeä ärsyttävää tehdä tämmöisestä. Tai no, kyllähän ne nyt kauan siellä varastolla tuskin näistä koivukuitua ihan hetkeen ajaa, jos se nyt ajetaan varastoon, niin saattaa ainakin varastaa noita vanhoja varastoja, kun kattelee, niin siellä saattaa olla monta kuukauttakin vanhoja. Tai onkin monta kuukautta vanhoja koivuja, ellei sitten ole tosi ahdas varastona jotain koivujuna saatu tulemaan tai muuta vastaavaa. Ja jää kyllä ihan nätti männikkö, mitä tonnekin nyt kattelee. Hieno kasvava männikkö jää sitten kasvamaan. Vähän tää nosturi, tämmönen on-off tyylinen hipaset, vaikka mä koitin sitä millain tossa säädellä vähän noin nosturiasetuksia. Ja kalibrointikahvat ja ei se, mä en tiedä millainen tää nosturi oikein on. Tää on jotenkin niin, vaikka millain laitat ramppiin ja kaikkea mahdollista, niin ei siitä ei kyllä niinku semmoista jouhevaa saa, ei millään.
siis mitä, kyllä tää nyt jotain räpellystä saada aikaiseksi tälläkin ostunut. Leinikko tällä kertaa ja ensi viikolla näillä näkyy avohakku. No, siihen on tottunut, että saattaa kyllä monta kertaa vielä suunnitelmat muuttuu näistä työmaista. Voi olla, että ensi viikolla vaan vaikka ikä olisi. No ei nyt sentään. Mut esimerkiksi no en mä nyt kankaan päähänkään usko, mut vaan vähänkään sillä lailla mennään, kun suunnitelmista ei pidä pitäisi olla. Joo. Mä nakkaan tämän. Ja tossa on vielä yksi koirukasaaja. Sit saa lataa sit mäntytukkii tosta sivuun, tai ylispuu. Ylispuualueelt vie kuormat täyttyy. Puolen kuormaa tuolta yhdestä pistosta vielä tulee, niin sen takia en lähde nyt siinä peruuttelemaan, kun sieltä tulee sit vielä kaikki laadut. Kaikki laadut kuitenkin, niin se on paljon helpompaa. Kuitenkaan ei tähän kuormaa mahtuisi kaikki, niin sit se on semmonen sekametelisoppa sit varastolla. Helpompi näin. Tässäkin tuntuu ulvolla nuo hytisylinteet. Pesäpallon juttu oli muuten viime viikolla. Oli vaan vähän huono ilma. Ilma pelailla, mutta väkeä ei paljon saatu. Paljon on saatu haalittua kasaan. Kokeillaan syksymmällä uudestaan, jos olis vähän paremmat ilmat ja ei olisi porukoa niin paljon. Vittu. Niin paljon menoa. Mihin sekin nyt tippu on? Semmonen. Tää oli tämmönen kuorma tähän väliin. Hyvät juhannukset. Eläkää siivosti, älkää hukkuu, älkää tehkö mitään mukana tyhmää. Hyvää juhannusta. Moi!